mitä osasi odottaa. Sellaisia. Ihan semmonen niinku, se menee semmoisella omalla vähän rauhallisemmalla tavallaan läpi, että ei sillä ole mitään hirveitä ongelmia missään, mutta ei se ole mikään semmonen supertykkikään. Että se on heti kun se on vähän matalatemperamenettisempi, niin mutta ei sillä niinku mitään suurempia ongelmia on missään. Toimintakyky, eli kelkka ja pimeä huone on ne erikoiskokeet. Kelkalla ehkä tartti vähän aikaa ja sitten pimeässä huoneessa, no kun se ei ole niin nopea, mutta kyllähän se siellä koko ajan meni ja etti eikä se siellä mitään apuja tarvinnut. Ehkä noissa hyökkäyksissä, puolustushyökkäyksissä se siihen vähän ottikin kantaa, ihan rävähti kerralla kunnolla, mutta toimintakyky on +1B kohtuullisen pieni, että kyllä siellä sitä on. Semmoista ihan itsekin pystyy menemään ja tekemään jotain, eikä vaan niin sun avulla. Terävyys, sitä tosi kauan kun siinä sponssas, niin se sieltä murisi ja kerran haukahtikin vissiin, mutta ei se mikään semmoinen superterävä koira, että se reagoisi aggressiolla asioihin, mutta silleen kuitenkin, että tää nyt kun on tää A ja B kohta, että B on se, että ei ole yhtään terävä, niin on siinä siis semmoinen pienen verran, eli 1A. Puolustushalu, niin me laitettiin se +3 kohtuullinen hillitty, koska se hetken oli tosi topakasti mukana, kunnes se sitten taas niin kuin totesi, että jaa, tulkoon vaan. Mutta ei siihen niin kuin silloin ollut mitään menemistä kellään. Taisteluhalu. No sitten kun saadaan se dieselmoottori sieltä hehkutettua käyntiin, niin kyllähän se sitten aina leikkii. Ehkä sitten parhaiten sillä omalla lelulla. Ehkä voisi olla vähän aktiivisempaa tai semmoista, mutta että kyllä se siitä tykkää. +2B kohtuullisen pieni, tääkin on nyt A ja B kohta, että vähän tietysti voisi olla siinä ja käyttää sitä sitten niin kuin täällä enemmän muuallakin, että kyllähän se tuossa kelkallakin vähän taisteli, mutta hermot +1A, hieman rauhaton, ihan hyvät arkkihermot, ei se tässä mitenkään kauheasti järkyty tässä testissä. Temperamentti, no se +2 kohtuullisen vilkas, eli noi väistöliikkeetkin on vähän rauhallisemmat ja kun se tulee luokse, niin ei se kyllä laukka askeltauta yhtään, että se tulee semmoisella reippalla ravilla, että kyllä tässä nyt kerkee. Että se menee, no mikään noista sen väistöliikkeistä ei ole semmoinen, että no tossa kulmalla niin se hypähtää silleen mutta että vähän semmoiset loivemmat liikkeet. Kovuus, hieman pehmeä, semmoisella viksulla ja terveellä tavalla muistaa näitä, mutta ei mitenkään pahasti. Luoksepäästävyys, no siinä on ehkä semmoinen pieni varovaisuus vieraita kohtaan, että vieraat saa koskea ja ne on ihan ok, mutta ei silleen, että se menisi niin kuin itse kauhean aktiivisesti tunkis syliin ja suuhun, että jee, rakasta mua, sä oot ihana. Eli se on niinku, laitettiin se +2A luoksepäästävä aavistuksen pidättyväinen. No ei se nyt ehkä ole pidättyväinen, mutta on oikea sana, mutta kuitenkin, että se saa kyllä koskea ja rapsuttaa, mutta ei silleen, että se kauheasti hakeutuisi. Laukaukset, no laukaus kokematon, että se pikkasen niinku niinku, ei varsinaisesti silleen, vähän se ehkä se toinen laukaus oli sellainen, että ei tää nyt ehkä maailman paras juttu on, mutta ei sillä mitään semmoista suurempaa ongelmaa niissäkään ole. Miinuksia ei tule mistään ja plussapisteitä teille kertyy 142/100.